oikein hyvää sitä aikaa päivästä, jolloin satutte katsomaan tätä, arvon katselijat. Tänään, tai tällä kertaa, minulla on erittäin spesiaali, erikoinen juttu teille kaikille pikkumussukoille. Tällä kertaa pelaan sellaista custom storya kuin Last Whisper. Ja aion tehdä sen alkoholisoituneena. Nyt on lauantai-ilta. Ja olen kotona pelaamassa vittu kauhupeliä, juomassa kaljaa yksin. Jos lähdetään siitä. It's the year 1923. You found a cave in Ireland. Koska mä niin vitun monta kertaa mun elämässäni käyn Irlannin settimässä vittu luolia. Ugh, my head. What the? Kas, sehän on morso. Mitä? Sälli. Tää situationi ei nyt oo oikein kiva. Mä en tiedä haluanko mä liikkua. Mulla ei oo mitään. Mulla ei oo mitään. Tää ei oo luola, tää on tyrmä. Irlannissa on tyrmä, missä on morso. Älkää vittu menkö sinne. Tää on itse asiassa ensimmäinen kerta, kun mä näen morson näin läheltä. Silleen, että mä oikeesti uskallan jäädä katsomaan sitä. Ja mä totean saman asian, mitä mä oon jo todennut vaikka kuin vitun monta kertaa. Et niin läski äijä. Katsokaa miten se käveleekin. Sulla on tohvelit jalassa. Viimeinen kuiskaus on tosiaan tämän kentän nimi. Ja kuiskauksia kuuluu näköjään ilmasta. Mitä? Mitä? Ei! Ei se aukee! Ei, mitä vittu? Ei tästä tapahdu mitään! Miksi sä pelottelet mua ihan turhaa? 10 sekuntia 10 sekuntia ehdin pelaamaan ja vittu heti. Heti vittu rape time! Lisää kaljaa! Miksi toi musiikki pitää olla... Miksi toi musiikki jatkuu? Se ei edes vittu näe mua! Ulinaa kyllä kuuluu, mut mitään ei näy. Koska kun mä oon kiertänyt ympyrän. Oh! Ei vittu! Me muual! Me pois! Oi vittu! Ei vittu! Painu muual! Ei! Avaa se vittu ovi! Ei tästä pelistä mitään järkeä! Mä vaan vittu juoksen sitä pakoa! Me muual! Onks teitä vittu 2? Mitä? Ei helvetti! Sit se vittu lateksirunkkari on ihan seinän takaa, et mä en pääs pois täältä! Ei vitu! Miksi toi musiikki on noin ahdistavaa? Ei! Sä et näe mua! Et sä näe mua! Ai terve! Se musta tuntuu, että se näkee mut! Ei, niitä on 2! Niitä on vittu 2! Niitä on 2! Niitä on 2! Niitä on 2! Niitä on vittu 2! Niitä on vittu 2! Vittu! Niitä on 3! Niitä on vittu 3! Niitä on 3! Niitä on 3! Niitä on 3! Niitä on 3! Eikö? En mä päästä tolle!
Ei vittu! Mitä mun hiiralla tapahtuu? Ei, mä en pääse eteenpäin! Mä en pääse vittu eteenpäin! Mulla ei oo lyhtyy! Mulla ei oo avainta! Mä oon huoneessa! Ei vittu pääse ulos! Ei jumala vitun lauta! Toi musiikki soi vittu koko ajan! Vittu mun sydän hakkaa niin saatanasti! Mä oon pelannut tätä alle 5 minuuttia! Mitä jos vai kimisitte kaikki säkkiä? Ei vittu, sinne ei pääse. Sinne ei pääse. Ei sinne pääse, se on pelkkä seinä. Et sä pääse sinne, koska se on seinä. Last whisper, my fucking ass. Mä oon huutanut tässä pelissä ihan vittu koko ajan. Mikä vittu whisper? Kuiskauksia kuuluu joku pari kertaa vittu. It's a strange pressure in this room. No sorry, mä en nyt ehdi keskittyä sun vittu paineeseen. Mä oon semmosen paineen alla muutenkin, että voi vittu. Vittu. Ei. Landon. Siis täältä se rukkupussi johon tulee silleen. Myrsä. Vittu. Pitääks? Ei vittu olla 3. Eiks nyt vittu 1 luulis vittu riittävän? Minkä takia sytyttäisin sen? Ja tää mun äijä on ihan paskahoudus. Koska mä en itse oo. Kiinnosti niin vitusti taas Sori! Mä en oikein pysty keskittyä tähän tarinaan. Kun ensinnäkin vittu mun perässäni juoksee 3 morsoa! Ja tossa kartas ei edes vittu lue mitään kieltä. Known the fucking man. Mikä vittu on Eureblastikehennyky. Joo, just se, vittu. Joo, se on hyvä paikka, lomakohde. Vittu parhaimmillaan. Kiva kun mulle annetaan näin paljon tätä öljyä. Ei kun oota, ei mulla anneta vittuakaan öljyä. Satana. Katsopas, triggeri. No niin just! Joo, mä voisin ottaa toisen tällaisen oikean maailman landaanumi. Korkd. Joo, no niin, nyt ei pelkää. Mä otin landaanumi. Ei pelkää enää. No haluaisitko sä vittu nousta ylös joskus? No ei mitään laahas, tää likas lattiaa vaan. Niinku tää sälli näköjään tässä. En pelkää sua enää. Otin annoksen landaanumia. Ulina kuuluu, morso ei näy. Hyvä. Jatkakaamme siis eteenpäin. Nasse Seta on nyt erittäin vihainen teille, pikku mussukat. Mä oon huutanut tässä viimeiset 5 minuuttia kurkkuni paskas. Voi vittujen kyrpä. Miten niin tätä... Hakkaa se nyt paskaksi, se on vaan lukko. Vittu. Avaa ovi lukittuun huoneeseen. Mene huoneeseen, löydä lisää lukittuja ovia. Tunne itsesi voittajaksi. Mikä vittua? Ei vittu, mä vihaan noit rautaneitsyt. Ei saatana. Ei. Se pamahtaa auki. Vittu mun enää edes. Ei, tällä kertaa mä en huuda. No voi! Vittu mä huusin silti! Haistakaa paskaa! Miks mä pelästyin, ei tästä tullut tällä kertaa mitään? Mennään tänne sisään. Minkä vitun takia mä tekisin noin? On mä vittu tyhmä! Se on vittu kidutuslaite ja mä menen sen sisään, pistä oven kiinni! Tai luukun, minkä liian? Vittu mä oon tyhmä! Ei helvetti! Miks tää äijä pelkää? Miks tää äijä pelkää? Miksi mä näin mitään? Miks tää äijä pelkäät? Ei tänne tapahdu mitään taaskaan! Take American chill pill, motherfucker! Siinähän ne oli! Nyt se loppus. Thank God! Se loppus! Niin hyvä fiilis. Nyt on hyvä fiilis. Ja Akuankka on homo. Terveisin Teppo Tulppu. Kappas. Ei nyt vitun sotilaita taas! Ei täs pelottelun määrässä oo mitään logiikkaa! Be well, his what?
Minkä takia sä jätät mut tällaisia viestejä? Äiti! Onks toi M? Onks toi O? Onks toi M? Mun äiti jätti mulle viestin. Et vittu. Be well. Et niinku hyvä meininki. He's watching you. Hän katsoo sinua. Loppu se tuijottaminen. Vitun äiti. Ai sä oot... Jahas. Ja ehkä tämmöistä peliä. Moro! Tää jätkä. Kiersä. Kiersä oikein. Eikö sun vasen? Mun oikein. Sun vasen. Eikö se vieläkään auki sitä vittu ovea? Ja toi juoksee niin saatana nopeasti! Ai! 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 Juokse! Sä oot vieläkin mun peräs! Sä oot vieläkin mun peräs! Ei vittu! Tänne sä et pääse! Tänne sä et pääse! No joo, kyllä se oven saat rikki! Mä juon kaljaa täällä vittu! Tää vittu kerjahöllyn päällä! Vituttaaks? Oh my fucking god! Se hävis! Se lähti pois! Niinku kokonaan! Yes! Yeah! In your face, motherfucker! Rauskies numero 1, selvisin 3 morsaa. Monneksi morsaa sä oot tänään vittu selvinnyt? That's right, et varmaan vittu yhtään. 3 morsaa, 1 rauski. Vain rauski jää. Dörp. Dörp. Juoksi kallo kädessä, dörp. Ei vitun vittu. Fluxus. Tractatic fluxus. Herptidius terpius. Mä nyt vaan koitan sitä randomia sit. 5 times up in the wall and 12 times. No sattus vahingossa löytymään. Herp. En osaa laskea. Näin. No mitä? Känni putsle. Kiinnostaa niin saatanasti. Ei se nyt oikein täsmää, tiiäks? Jos tuossa on 3, 3, 5, 1, 2, 4. Niin millä vitulla? Päivää, minä en aukea, olen ovi. Ja sit loppu se vitun öljy. Onneksi meillä on käsi. Au. Mä kyrsin itse asiassa näin paljon, että mä tapan itteni. Juomalla happoa. Aika karu kuolema. Juo happoa. Seriously? Kyllä. Tapoin itseni happoon. Kysyttävää aiheesta. Tämä on pyörä. Se vittu pyörii. Tätä voisit pyöritellä, jos tulee paskaa housuun. Joo, okei, that's it! Antaa olla! Fuck this! Fuck you, Tractatic Fluxus! Fuck you, lyhtymissä jo öljy! Fuck you, ovi, joka ei vittu aukee! Ja fuck you, ovi, joka on jo auki! Peace off! Tää jäi tähän!